Eli Jottu Salmensuu, nyt on honkapeli takan siitä 3-0 voitto. Sä olit siinä ensimmäisen puoleajan tuolla vaihdon puolella ja sitten kentän puolella. Miltä meno maistuu? Oikein hyvältä, hyvä meininki oli kentällä ja tollaista nopeet päästä päähän futista. Oikein tosi loistava peli meille, 3-0 ja jos parannettava pitää löytää, niin ehkä me ylivoimalla voitaisiin vielä enemmän niin kuin hallita tuota peliä, että ei meidän tarvitsisi antaa noita vastaajääkkäyksiä, mutta jos me voitetaan 3-0, niin eihän siihen voi olla kuin tyytyväinen. Sä teit siihen myös debyyttiin heti ensimmäisen maali. Oliko suunniteltu juttu? Kyllä, eikö mä niin luvannut? Kyllä, se yksi tulee. Yksi maali niin kuin luvattiin. Kyllä, kyllä. Tuossa nähtiin ihan siinä pelin loppuvaiheen. Menetit pallon ja juoksit sen jälkeen omaan päähän ja otit pallon takaisin. Onko tämä nopeus sulla niin kuin se vahvuus? On, ehdottomasti. Ja kyllä mä, siinä vaiheessa jos itse menettää, niin kyllä se pitää kahta kovemmin sitten tulla alas. Kiitos. Kiitos.